Moikka! Mun nimi on Annina Malm ja nyt mä kerron vähän mun kokemuksia kaverisovelluksen käyttämisestä. Eli mä latasin kaverisovelluksen tuossa tämän vuoden kesä-heinäkuussa. Mun kaveri tätä kaverisovellusta mulle suositteli ja hän oli sieltä itselleen uusia kavereita löytänyt, niin vinkkas vaan, että tämähän voisi olla myös sellainen sovellus, mistä mäkin sitten itselleni uusia kavereita voisin löytää. Tajusin tuossa kesän aikana nimittäin, että kun mennään näin opintojen loppua kohti, niin kaverit alkaa täältä Tampereelta muuttamaan pois muihin kaupunkeihin ja toisiin maihin, niin tajusin, että hetkinen, nythän mulla on taas arjessa aikaa ja tilaa uusille kavereille. Ja latasin sitten tosiaan kaverisovelluksen, tein sinne oman profiilin, laitoin muille kaverikutsuja ja hyväksyin sitten myös muiden pyyntöjä. Ja aloitin tietysti ihan rohkeasti ja reippaasti sitten keskusteluita muiden kanssa. Ja jonkun aikaa juteltiin sitten siellä sovelluksessa. Vähän katsottiin, että ollaanko samanhenkisiä ja onko samantyyppisiä kiinnostuksen kohteita, mutta aika äkkiä sitten sovittiin tapaamisia ihan tonne Tampereen keskustaan. Ja mentiin siellä sitten vaikka kahville tai leffaan tai katsomaan jotain näyttelyitä, pelaamaan lautapelejä, mitä nyt ikinä sitten keksittiinkään. Ja aika äkkiä siinä sitten kyllä huomasi, että nyt on löytynyt samanhenkisiä ihmisiä ja heidän kanssa on tätä aikaa kiva sitten arkena viettää. Ja nyt mennään tässä lokakuun loppupuolta jo, ja edelleen olen yhteyksissä näihin kaverisovelluksesta löytyneisiin kavereihin, eli vaihdetaan ihan viikoittain kuulumisia, sovitaan tapaamisia ja mennään tonne keskustaan just vaikka pelaamaan lautapelejä, tehdään jommankumman luona ruokaa, mitä nyt ikinä keksitäänkään. Eli itselle kyllä kaverisovelluksen käyttö oli erittäin positiivinen kokemus, koska löysin sieltä itselleni useammankin kaverin. Eli oli erittäin onnistunut tämä sovelluksen käyttö itsellä.